Tervetuloa vaan. Päästäkää varsa irti. Tämä on siis numero 32, Fiancero. Täällä paikalla kun on, niin se ei haittaa, vaikka on etuajassa. Edetään aika lailla ripeätä tahtia täällä. Fiancero numerolla 32 siis Ori, syntynyt 4. päivä toukokuuta. Kasvattaja-omistaja Pia Arola-Liski. Fiancero poika on rekisteröity FVB-kantakirjaan. Isä on Fiancé Noir. Emänisä Romancero H. Emänisä Vendepunkt. Fiancerosta todetaan, että on hyvä kaula, hyvä asentoinen, hyvä kaula, hyvä tahti liikkeissä, polvimekaniikka on hyvä, näyttää olevan hyvässä kunnossa. Hyvä lihaksisto, varsinkin takaosassa, elegantti rakenne, on tahdikas, aktiivinen takaosa, liike suuntautuu hyvin ylöspäin. Hyvin kehittynyt sopusuhtainen, tahdikas käynti. Siinä poimintoja näistä kommenteista